Terve! Tällä videolla käydään läpi tämän sisäänrakennetun verkkokaupan teemaosiota. Eli teemaosio löytyy siis täältä verkkokaupan, kun klikkaa verkkokaupan auki, niin täältä yläpalkista tämä teemaosio tässä. Ja tämän teemaosion tarkoituksena on se, että tämän avulla pystyt määrittelemään, minkä näköinen se sun kauppa on, mitä linkkejä siellä on, mitä mainoksia, promojuttuja. Eli sä pystyt täysin vapaasti luomaan sen sun kaupan sen näköiseksi, kun sä haluat. Eli kun sen kaupan ensimmäisen kerran laittaa aktiiviseksi, kun se vähän niin kuin aktivoi sen toiminnon, niin siinä samalla kysytään tämän verkkokaupan tämmöinen yleinen ulkoasu-teema. Ja meidän puolesta siellä oli 2 vaihtoehtoa tarjolla, eli se oli se musta ja valkoinen. Niin jos sä valitsit jommankumman niistä, niin meidän puolesta tuli käyttöön tämmöinen perus niin sanottu leiska, eli musta tai valkoisella taustalla, jossa on valmiiksi erilaista sisältöä. Siellä on kuvia, tekstejä sun muita, joita sä sit voit muokata. Ja sitten siellä oli 3. vaihtoehto, eli se vähän niin kuin aloita tyhjästä. Eli sulla on tyhjä verkkokauppa, jossa yksitellen sivu kerrallaan lisäät kuvia, tekstejä sun muita, jonka avulla sä saat sen hierottua sitten just semmoiseksi kuin sä haluat. Eli näissä valmiissa pohjissa on se etu, että sä saat hyvin pitkälti valmiin sivuston, jota sä vaan muokkaat sen verran, kun sä haluat. Eli se tyhjästä aloittaminen on aika suurityöinen homma, laittaa joka sivu kuntoon, että suositellaan kyllä lämpimästi ottaa semmoinen pohja ja sitä sitten lähtee muokkaamaan. Ja sen pystyy kyllä vaihtamaan, eli sanotaan, että nyt otti vaikka siinä verkkokaupan aktivointivaiheessa vaikka sen valkoisen taustan, sen teeman, ja sitten toteat, että hei, mä haluan itse asiassa sen tumman, niin sen saa vaihettua kyllä. Eli täällä lisäasetukset osiossa niin näkyy tosiaan tämä vaalea, tumma tai tyhjä. Niin täältä saa vähän niin kuin nollattua sen. Eli jos vahingossa vaikka valitsi vaalean, niin tästä voi asentaa sen tumman. Mutta tässä kannattaa huomioida se, että jos sä nyt otit ensin vaikka tämän vaalean teeman, ja sä sinne teit muutoksia, vaihoit kuvia, tekstejä sun muita, ja nyt sä vaihat sen tummaan, niin se nollaa ne sun muutokset. Ne ei siirry tähän uuteen pohjaan. Eli se kannattaa huomioida, että jos on paljon töitä nähnyt tän eteen tai vaalean osion eteen, niin ne nollaantuu, jos sä vaihat sen tummaan tai tyhjään, eli sä aloitat niin kuin nollasta. Että se kannattaa pitää mielessä. Eli ollaan tosiaan täällä teemasivulla, aloitetaan tuosta ylhäältä, eli tosiaan tämän kautta pystyy kaiken määrittelemään, mitä siellä näkyy. Ensimmäisenä yleisasetukset, kaupan nimi, copyright, joka näkyy siellä kaupan alareunassa, eli yrityksen tiedot. Ja täällä kannattaa huomioida se, että nyt kun sä teet muutoksia täällä, niin täällä on esikatselutoiminto, joka avaa sen kaupan vähän niin kuin esikatselussa, että vaan sä näet ne muutokset. Mutta jos sä haluat, niin tosta kun klikkaat, niin sä julkaiset ne, jolloin ne menee niin sanotusti liveksi kaikkien nähtäville. Eli kannattaa ne muutokset ensin esikatselun kautta varmistaa, onko ne hyviä, koska jos sä pistät ne suoraan tuohon niin kuin liveksi julkaise-napin kautta, niin kaikki näkee ne. Eli jos siellä sattuu joku stiplu, teksti, kirjoitusvirhe tai joku muu, niin kaikki näkee ne. Niin kannattaa esikatselun kautta aina varmistaa, että se on ok ennen kuin sen julkaisee. Sitten kakkossivu, brändiasetukset. Täältä pystyy määrittelemään logon, tuosta pystyy muokkaamaan sitä, poistamaan sen. Sitten on värivalikoima. Nämä tulee tähän valmiiksi, jos sä oot ottanut meidän ton valmiin pohjan, eli tumman tai vaalean. Ja tästä sä voit lisätä oman. Eli idea tässä värivalikoimassa on se, että tämä väripaletti on sulla vähän niin kuin tarjolla, kun sä teet töitä täällä, muuttelet erilaisia kuvia, tekstejä ja sun muita, niin sä voit tähän sun niin sanottuun värivalikoimaan tästä lisätä uusia värejä. Eli sä voit vapaasti tästä luoda omia uusia värejä ja tehdä niistä liukuvärin, eli niin, että onko se niinku tällainen, katsotaan tuosta, eli minkä tyylisiä haluat, niinku, miltä se näyttää toisin sanoen. Eli mä voin tästä määritellä, että toi toinen reuna on vähän tummempi, nyt se on vähän vaaleampi, eli pystyt tekemään yksivärisiä nappeja, tai sitten tällaisia liukuvärinappeja. Ja sitten kun sä oot tallentanut sen sun oman värin, niin se näkyy tässä paletissa mukana. Ja tämä paletti aukeaa tosiaan aina, kun sä teet töitä täällä, niin sä pystyt suoraan tuosta paletista ottaa värejä käyttöön siihen, mitä sä nyt sillä hetkellä ootkaan muokkaamassa. Sitten on tämä faviconi, niin kuin tuossa lukee, eli tämä on se kuvake, joka näkyy siellä selaimen ikonissa. Eli se näkyy siellä ylhäällä, just esimerkiksi sun firman logo näkyy siellä selaimen ikkunassa, että tämä on nyt sun verkkokauppa. Sitten nämä on kaikki määriteltävissä, eli kaupan taustaväri, eli jos mä klikkaan tosta, niin mä saan tosiaan tämän sun väripaletin auki, ja tosta mä voin ihan niin sanotusti lennossa luoda uusia värejä tähän. Eli mä voin siis vaihtaa näitä, eli mä näytän nyt tässä viereisessä ikkunassa on nyt esimerkkinä, mä otin nyt sen tumman teeman, eli tässä on nyt esimerkki, miltä se meidän tumma kauppa näyttää. Eli täällä on valmiina logo,
sitten tietenkin tämä on nyt vain esimerkki, että sä vaihdat oman logon tuohon sitten etusivu, eli täällä on niin kuin eri niin kuin sivuja valmiiksi, ja näissäkin on siis tekstit valmiina. Sä voit vaan vaihtaa tuohon sun firman nimen ja muokata näitä vähän, jos sä haluat, niin sun ei tarvitse näitä ihan tyhjästä tehdä. Eli täällä on valmiina erilaisia osioita, tällaisia niin kuin mainoksia, tarjouksia, näitä voit muokata ihan rajattomasti, ja sitten täällä alhaalla esimerkiksi on tämmöinen uutiskirjeen tilaustoiminto, jonka kautta sä voit kerätä liidejä. Nämä on siis kaikki tässä valmiina, jota sä voit käyttää, kun saatat sen tumman tai valkoisen teeman käyttöön. Eli tummassa ja valkoisessa teemassa ei ole mitään eroa, niissä on vain eri värit. Samat toiminnot, samat tekstit ja napit ja kuvat on kummassakin käytössä. Eli näitä voi siis vaihella, eli esimerkkinä tässä on nyt kaupan taustaväri on musta. Niin kuin tästä näette, niin se on musta. Niin tästä voi vaihtaa sen. Tai otsikoiden oletusväri, tekstin oletusväri, eli joka ikisen asian, mitä siellä kaupassa on, niin sä voit tuosta vaihtaa. Kannattaa sitten aina vaan muistaa käydä tarkistaa kaupan puolella, että esimerkkinä painikkeen tekstin väri, niin jos se painike on valkoinen ja teksti on valkoista, niin eihän se erotu. Se teksti ei erotu siitä napista mitenkään. Niin tämmöisiä niitä sanottuja stipluja kannattaa aina käydä varmistaa, että ei käy hassusti. Että sulla on tausta ja teksti saman väristä. Ne ei silloin erotu ollenkaan. Eli yksitellen voit täältä muokata näitä meidän oletusvärejä ihan niin kuin sä haluat, että sä saat sitä kaupasta just sen näköisen kuin sä haluat. Sitten seuraava osio, eli täällä on tosiaan vähän niin kuin sivuja, yläpalkki. Eli tämä määrittelee, mitä siellä kaupan yläpalkissa näkyy. Eli tarkoittaa siis, kun mennään ihan tänne ylös, niin mitä tämä, eli tämä ihan ylinpalkki ja sitten nämä napit tässä. Niin tästä pystyy määrittelemään esimerkiksi tämä teksti, niin sä näet, se on tässä ylhäällä täällä. Eli mä pystyn ton vaihtaa, tosta mä voin vaihtaa sen tekstivärin, yläbannerin taustavärin voi vaihtaa, sitten ylävalikko, se päävalikko, niin nämä on siis nappeja, jotka sä näet, ne on siis nämä eri sivut, napit. Niin sä voit tästä poistaa niitä, eli sä voit klikata tuommoisen auki, tosta voit poistaa, jos siellä on joku nappi, jota sä et halua käyttää, ja sitten tästä sä pääset lisäämään oman. Eli sisäinen linkki, eli sanotaan, että sä haluat, että siellä on ihan käytännön esimerkki, tässä on tuotteet. Eli toi on tuotteet, nappi, sitä kun klikkaa, niin asiakas päätyy suoraan sun tuotteisiin. Eli sisäisiä linkkejä, tuotekategorialinkkejä, megamenuja, eli siellä voi olla siis useampaa, niin kuin semmoinen vähän niin kuin valikko, aukeaa semmoinen valikko, missä on monta eri nappia. Ja sitten ulkoinen linkki, jos haluat asiakkaat ohjaa sun kaupasta jonnekin ihan muualle. Niin sä pystyt lisäämään tähän nappeja ja poistamaan niitä ja vaihtamaan järjestystäkin, jos sä haluat. Eli ihan siis drag and dropilla vaihtuu järjestykset. Niin saat sen ylämenun semmoiseksi kuin haluat ja että ne ohjaa ne napit niihin paikkoihin, kun sä haluat. Ja sama juttu, värien vaihto näissä myös. Sitten on sivut, eli tässä on etusivu, kategoriasivu, tuotesivu, ota yhteyttä sivu, eli nämä on vain eri sivuja siellä sun kaupassa. Ja me ollaan tulevaisuudessa tekemässä tähän verkkokauppaan päivitys, niin sen mukana tähän tulee tämmöinen sivugeneraattori, eli sä voit vapaasti luoda tähän uusia sivuja. Eli sä voit sen jälkeen käyttää tätä verkkokauppaa ihan sun nettisivuina esimerkiksi. Sä voit luoda tähän niin monta sivua lisää kuin sä haluat, ja sitten luoda niihin ne sisällöt. Eli etusivu, niin se on siis tämä, mikä tässä näkyy, niin täällä toimii tämmöiset niin sanotut blokit. Eli sä näet, tässä on tällaisia blokkeja, eli herobanneriblokki, eli me nähdään täältä, että se on päällä. Nämä voi siis kytkeä päälle ja pois, ja täältä mä voin poistaa sen kokonaan, jos haluan. Eli herobanneri, mä klikkaan sitä, niin mä näen, tuossa on tommonen kuva, taustaväri, tekstit, niin se on suoraan tämä. Eli tämä on helppo hahmottaa näiden blokkien avulla. Eli tämä on yksi blokki, joka tässä ylimpänä on, ja sen muokkaus tapahtuu tästä. Mä voin tuosta vaihtaa kuvan, voin sovittaa sen, mä voin vaihtaa tuohon vähän värisävyä, eli pystyy hyvin tarkasti tuunaa, minkä näköinen se kuva on, missä kohtaa se on. Tekstit voi määritellä, koko, onko se suuri vai pieni, mikä sen painikkeen teksti on, onko se lue lisää tai klikkaa tästä, ja mihin se nappi, tämä nappi, mihin se ohjaa. Onko se etusivulle, onko se sun tuotekategoriaan, onko se About Us-sivulle linkki. Niin tähän sä voit lisätä kohdesivun, mihin se nappi ohjaa. Eli tosiaan blokkeja saa lisättyä tästä. Eli erityylisiä blokkeja, näissä on aina kuvaus, mitä ne tekee. Eli mä voin tuosta klikata vaikka herobannerin, ja sitten mä rupean täyttää tästä näitä tietoja. Ja tässä on eri näkymä. Työpöytänäyttäjä ja mobiili, niin sä voit katsoa suoraan, että miltä se näyttää mobiilissa. Eli tämä meidän järjestelmä automaattisesti kyllä niin kuin skaalaa, että se toimii mobiilissa tosi hyvin. Että se näyttää mobiilissa ihan yhtä hyvältä kuin selainversiossa tietokoneellakin.
että sun ei erikseen tarvitse murehtia, että toimiiko tämä mobiilissa vai ei. Mutta tästä tosiaan voit lisätä näitä blokkeja, mitä sä nyt haluutkaan, että sillä sivulla näkyy, ja sit sä vaan lisäät niihin blokkeihin tiedot, tekstit, kuvat, mitä sä haluat, ja näitäkin voisit vaihtaa. Eli tosiaan jos haluan, niin mä voin vaihtaa drag and dropilla blokkijärjestystä. Ja sitten kun mä julkaisen sen tai menen esikatseluun tänne, niin ne blokki, eli mä voisin vaikka tämän blokin siirtää tämän blokin alapuolelle. Eli tämä blokkijärjestyskin on vapaasti valittavissa. Eli täältä tosiaan lisäät blokkeja, vaihdat järjestyksen, tästä saa helposti niitä pois päältä, eli ne ei näy enää kaupassa, tai saa ihan deletoitua tästä napista sitten kokonaan. Sitten on tuotekategoria, eli tänne voi lisätä blokkeja, tuotesivu, eli täällä on uutiskirjeen tilausblokki käytössä, ota yhteyttä sivu, tänne voit lisätä. Niin meillä ei ole siis mitään rajoittimia, sä voit lisätä tänne sivulle vaikka 20 blokkia, tai et yhtään. Sä voit ihan itse määritellä, mitä sä haluat, että asiakkaat näkee sillä kyseisellä sivulla. Usein kysyttyjä kysymyksiä, sisältöblokkeja, eli tässä ei ole kuvaa ollenkaan, siinä on vaan laitettu, miten saan apua ongelmiin, sisältö. Eli määrittelet vaan, mitä täällä on, ja täällä kaupan päässä se näyttää täältä. Eli tässä on yksi blokki, ja siinä on ensin joku kysymys ja sitten sen vastaus. Eli sä oot lisännyt tähän, tässä tapauksessa toi on ykkösblokki, tämä on kakkosblokki ja tämä on kolmosblokki. Eli se lisäisit tänne blokkeja lisää tai ottelet näitä pois ihan mitä sä itse haluat. Sitten tietoa meistä, palvelut, samalla logiikalla toimii kaikki. Tuosta voi lisätä blokkeja. Ja kuten huomasit, niin tämä blokkivalikoima muuttuu vähän sen sivun mukaan. Eli etusivulla on käytössä kaikki blokkityypit, mutta sitten esimerkiksi niin kuin tässä, niin ei ole ihan kaikki. Just sen takia, että se järjestelmän toiminnan kannalta ei ole fiksu, että siellä on kaikki blokkityypit kaikilla mahdollisilla sivuilla. Kirjaudu sisään blokki, eli tämä on siis tämä, kun kaupassa täällä on ylhäällä tämä kirjaudu sisään. Se on sitä varten, että sun asiakkaat pääsee kirjautumaan tänne sun kauppaan samoilla tunnareilla, joilla he kirjautuvat sinne asiakassovellukseen. Ja asiakas kun kirjautuu täältä, eli sähköpostiosoite ja salasana, tosiaan samat kuin joilla hän kirjautuu sinne sovellukseen, niin hän pääsee tänne sun verkkokaupan omalle tilille, jossa näkyy asiakkaan omat tiedot, joita hän voi muokata, niin kuin osoitetieto, niin kuin puhelinnumerot sun muut, sekä kaikki tilaukset ja tällaiset. Eli hän pystyy hallinnoimaan, näkemään tilauksia, pystyy perumaan niitä, pystyy tilaamaan uusia juttuja, niin sä pystyt määrittelemään tämän avulla, mitä siellä asiakkaan tilillä näkyy. Näkyykö siellä vain nämä perussivut, eli tilaukset, omat tiedot, vai laitat sä sinne joku blogin susta, vaikka oma kuva, että hei, mä oon sun valmentaja, kiitos, että oot ostanut mun palveluita. Tilausvahvistusblokki. Tämä siis tulee siinä vaiheessa, kun asiakas on sun verkkokaupasta ostanut jotain. Tämä niin sanottu kiitossivu, eli maksun jälkeen asiakkaalle näytetään tämän sivun sisältö. Ja tänne voit laittaa tosiaan vapaasti, niin kuin tässä esimerkkinä, kiitos tilauksesta, saat sähköpostisi tilausvahvistuksen erillisessä sähköpostissa tunnukset ja salasanat. Niin sä voit tähän tilausvahvistus, siihen kiitossivullekin lisätä ihan vapaasti niin paljon juttuja kuin sä haluat. Ja sitten on alapalkki, eli täällä alapalkissa on tosiaan tämä, mitä sä määrittelet tänne osioon. Eli täällä kohdassa niin on nämä linkit etusivulle, tässä on sovelluksen latauslinkit. Jos olet white label-asiakas, niin nämä on valmiina siellä, eli näistä pääsee suoraan sinne sun white label-appiin. Ja sitten jos käytät tätä Traineron ihan defaulttipuolta, normipuolta, niin silloin nämä ohjaa sinne Trainero Client appiin. Sitten sä voit laittaa sun sosiaalisen median linkit, eli tässä näkyy nämä. Ja sä voit laittaa sun omat sosiaalisen median kanavan linkit tähän, niin ne aukeaa sitten suoraan täältä. Asiakkaiden on helppo sitten seurata sua sosiaalisen median kanavilla. Ja tarkennus tuohon äskeiseen kohtaan vielä. Vahingossa sanoin väärin, eli tämä kirjaudus sisään on siis tämä sivu. Mitä sä haluat, että tässä kirjautumissivulla näkyy? Näitä blokkeja, tietoja. Ja sitten tämä on se oma tili, josta mä puhuin äsken. Eli siellä asiakkaan tilillä, kun hän on kirjautunut sinne kaupan tilille, niin täällä näkyy sitten tuotteet, tilaukset, omat tiedot. Niin tämä on sitten se, jossa sä pystyt niinku lisäämään sinne asiakkaan omalle tilille, sinne verkkokaupan sisään niitä blokkeja. Ja sitten täällä on alhaalla tosiaan tämä lisäasetukset, josta sä voit vaihtaa lennossa sitä. Mutta niin kuin tuossa videon alussa mainitsin, huomioi se, että tämä vaihto nollaa ne sun tekemät muutokset. Tekstit, kuvat, mahdolliset, mitä sä oot blokkeja lisännyt ja poistanut, ne nollaantuu. Ja sitten tulee se oletusasetus käyttöön. Mutta että hyvin, hyvin monipuolinen toiminnoiltaan.
Ja täällä on sitten tosiaan erillisiä videoita vielä just, että miten esimerkiksi tilauksia hallinnoidaan, miten tuotteita luodaan, että kannattaa ne katsoa myös. Ja tähän verkkokaupan niin kuin teemaan liittyen, niin täällä on asetukset puolella, joka käydään toisella videolla kyllä läpi, niin täällä on tämä kaupan osoite. Eli oletuksena se on se, jonka sä oot valinnut siinä kauppaa aktivoidessa, mutta tämän saa siis myös kustomoitua. Että tähän tulee vaikka sun ihan oma verkko-osoite. Eli otat meihin yhteyttä, niin kuin tässä lukee, yhteyttä meihin, jos sä haluat ihan oman custom-osoitteen, että se ei ole mikään Trainer.com päätteinen se kaupan osoite. Mutta se oli aika lailla siinä. Eli teemaosio, vapaasti voit muokata kauppaa, että sä saat siitä just sen näköisen, kun sä haluat. Eli sivu kerrallaan meet täältä läpi. Lisäät blokkeja, poistat blokkeja, vapaasti lisäät niihin blokkeihin sisältöjä. Voit vaihella järjestystä. Ja muistat vaan tosiaan ensin esikatsella sitä ennen kuin sä julkaiset. Että et sä pistä sinne niin sanotusti liveksi toimintoja, muutoksia, joita sä et halua, että kaikki sitten näkee. Hyvä, se oli siinä. Sitten muuta kuin kiitoksia ja morjes.